Mun nimi on Nelli Ruotsalainen. Ja kun me mietittiin, että kuka voisi tulla puhua feministiblogin puolesta, mä sanoin, että mä en ainakaan halua. Mä ajattelin, että mitäs mä en olekaan tarpeeksi älykäs ja mä en osaa ottaa kantaa talouspoliittisiin kysymyksiin. Mitäs mä sotkenkin kaikki luvut ja poliittiset prosessit keskenään. Ja mua katsoo ihmiset ja ne voi ajatella, että ei toi nuori nainen oikein ymmärrä tästä talouspolitiikasta näitä realiteetteja. Mut kuitenkin mä tajusin, että sortaviin rakenteisiin perustuvassa yhteiskunnassa valtaa pitävät ihmiset haluaa ulos sulkea meidät poliittisesta keskustelusta. Ne puhuu meidän yli jargonilla ja anglismeilla tahalteen, koska niiden poliittisia päämääriä palvelee se, että ne ulos sulkee meidät poliittisesta keskustelusta ja että me tunnetaan olomme vähempiarvoisiksi ja vähemmän älykkäiksi kuin he. Hallituksen leikkaustalkoiden tohinassa meidän on kuitenkin annettu hyvin selkeästi ymmärtää, että keskenään yhtenäinen joukko valkoisia, vammattomia, varakkaita heterosismiehiä tietää mukaan meitä paremmin, mitkä on meidän elämän perusedellytykset. Niiden poliittisilla toimenpiteillään ne antaa meidän myös ymmärtää toisen viestin. Ja se on se, että meidän hyvinvointi ei ole tarpeeksi tärkeää, että sen avulla voisi perustella talouspoliittista päätöksentekoa. Kuten me varmasti muistetaan, kokoomus, keskusta ja perussuomalaiset avasi niiden hallituskauden julistamalla, että hallitusohjelmaan ei ensimmäistä kertaa 20 vuoteen kirjata tasa-arvo-ohjelmaa. Suomessa joka vuosi 55 000 naista kokee seksuaalista väkivaltaa. Se on 150 naista päivässä. Suomessa on tällä hetkellä 1 raiskauskriisitukikeskus. 1. Viime syksynä Juha Sipilä oli kuitenkin niin huolissaan naisten turvallisuudesta, että hän piti All Male Panel raiskauskriisikokouksen. Torstaina julkistetussa budjettiesityksessä ei mainittu sanallakaan turvakotien ja raiskauskriisitukikeskuksien resurssien lisäämistä. Pelkästään viime vuonna 1200 ihmistä pakeni väkivaltaa Suomessa ja jäi ilman turvakotipaikkaa. Näistä suurin osa on naisia ja lapsia. Myös matalan kynnyksen tukikeskukset väkivaltaa kokeneille naisille puuttuu Suomesta lähes kokonaan, vaikka kansainväliset sopimukset velvoittavat valtiota niihin. Hallitusta kiinnostaakin näköjään naisten turvallisuus vaan silloin, kun ne voi valjastaa sen pönkittämään niiden muukalaisvihaista ja rasistista siirtolaispolitiikkaa. Ja silloinkin valtion suojelukseen kelpaa vaan valkoinen heterosisnainen. Kun hallitus viimein julkisti myöhästyneen ja painostuksen alla kyhätyn tasa-arvo-ohjelman, se ei kenenkään yllätykseksi korjannut sitä, että viimeisen vuoden aikana Juha Sipilän hallitus on tehnyt leikkauksia, jotka on kohdistunut erityisesti naisiin ja moniperustaista syrjintää kokeviin ihmisiin. Hallitus leikkaa koulutuksesta ja naisvaltaiselta julkiselta sektorilta. Subjektiivisen päivähoito-oikeuden rajaamisen myötä hallitus on vienyt tasavertaisen oikeuden varhaiskasvatukseen. Hallitus esitti sankaria torjumalla itse ehdottamansa korotukset päivähoitomaksuihin. Hallitus nöyryyttää työttömiä. Hallitus kiristää pakolaispolitiikkaa ja näyttää punaista valoa translain uudistamiselle ja on täten häikäilemättömän piittaamaton ihmisoikeuksista. Tasa-arvon häivyttäminen poliittiselta agendalta on tehnyt myös tilaa sortavien asenteiden valtavirtaistumiseen. Mutta me olemme täällä tänään, koska me todellakin olemme vihaisia. Me kehtaamme ja uskallamme vaatia, että meidän kaikkien hyvinvoinnin on oltava poliittisen päätöksenteon lähtökohta. Minä marssin tänään teidän kanssaan feministiblogissa, koska uskon politiikkaan, jonka keskiössä on ihminen. Kuten feminismin pitkä ja kirjava historia osoittaa, henkilökohtainen on aina poliittista. Feministinen politiikka on antirasistista politiikkaa, joka purkaa epätasa-arvoa ja ahtaita sukupuolirooleja antaen jokaiselle oikeuden itsemäärittelyyn. Feministinen politiikka puolustaa kaikkien ihmisten perus- ja ihmisoikeuksien toteutumista käytännössä ja vastustaa kaikkea yksilöihin ja yhteisöihin kohdistumaan väkivaltaa. Leikkauspolitiikka ja sen vanavedessä kasvaneet sortavat asenteet on nimenomaan väkivaltaa. Mielivaltaiselle leikkauspolitiikalle tarvitaan vaihtoehto, ja sen vaihtoehdon on oltava feministinen. Kiitos.